Luennon aiheena tosiaan paratiisiharha ja tässä on Edenin puutarha, hyvin tunnettu tarina, myytti Raamatusta. Tällä luennolla haluan lähteä käsittelemään tätä kyseistä myyttiä gnostilaisesta näkökulmasta, joka kääntää koko tuon kristillisen kuvailu tästä paratiisin tapahtumista vähän ylösalaisin. Ja tyypillisesti siinä paratiisissa on ollut tämä käsitys, että Eeva teki paratiisissa väärin, kun hän otti käärmeeltä tämän houkutuksen, tämän omenan, ja sitten Jumala karkoitti Aadamin ja Eevan paratiisista, koska se oli se ainoa kielletty asia, jota ei saanut siellä tehdä. Ja tästä on minun käsitykseni mukaan ihmiskuntaan jäänyt todella vahva syyllisyys siitä, että me ollaan täällä jossain maapallolla sen takia, koska me ollaan karkotettu, me ollaan tehty jotain väärin. Meillä on joku syyllisyys jonnekin ihmeeseen paikkaan, että me ei edes tiedetä, kuka se oli ensimmäinen ihminen, mitä se tarkoittaa. Ja näistä on myös paljon tullut kollektiivisia, jopa väkivaltaisiakin ajatuksia ja toimintoja liittyen ihan puhtaasti vaikka meidän ihmisten naissukupuolisiin ihmisiin, että on syytetty naisia vaikka siitä, koska Eeva oli nainen tarinassa, niin nyt naisten takia meillä on tämmöinen tilanne. Tai tosi tämmöistä on saanut kuulla ja mä oon tosi hämmentynyt tämän kaltaisesta narratiivista. Ja tämän luennon tarkoitus on myös avata tätä sillä lailla, että me katsottaisiin myyttejä tarinoiden kaltaisina ja sille, että ne haluaa kertoa meille jotain meistä itsestämme, eikä välttämättä kerro jotain, että mitä on tapahtunut niin pahasti, että me olemme täällä tällä hetkellä kokemassa semmoista upeaa asiaa kuin ihmisyys. Ja alkuun tässä haluan vähän pohjustaa, että gnostilaisuus on tämmöinen varhaiskristillisyyden hellenistiseen uskollinen filosofinen suuntaus. Ja gnostilaisuuden ytimessä on gnosis. Ja hindulaisuudessa tätä gnosista voidaan kuvata vaikka kundaliinin heräämisenä, tai sitten puhutaan jostain henkisestä sisäisestä aukeamisesta, ehkä valaistumiskokemus, uudelleen syntymä. Se on joku tosi sellainen sisäinen tieto, joka aukeaa ihmiselle, joka ei ole tullut ulkopuolelta opittuina tai malleina, vaan se on jotain tosi sisäsyntyistä. Ja Kreikassa on niin kuin lajiteltu tälle, että on episteme ja gnosis. Ja näiden ero on se, että episteme on enemmän semmoista, niin kuin, mitä tiede tekee, että se tutkii, että miten asiat toimii, on syy-seurausketjuja ja se pohjautuu enemmän semmoisen perusteltuun järjestelmälliseen tietoon, eikä vaan mielipiteen ja uskomukseen. Ja esimerkiksi vaikka painovoiman laskeminen on hyvin perusteltu järjestelmä, eikä painovoimalle kenenkään uskomus tai mielipide siitä, että miten se toimii. Kaikki kun tiputtaa esineen, niin kaikilla se tippuu samalla tavalla, eikä siihen vaikuta kenenkään oma ajatus, että miten hänen mielestään sen painovoiman pitäisi toimia vaikka. Ja gnosis tosiaan enemmän tämmöinen intuitiivinen, henkisen ymmärryksen piirissä oleva kokemus. Ja se ei ole niin looginen tavallaan sillä, jos ajatellaan, että meillä on vaikka tämä vasen ja oikea aivopuolisko, jossa vasenta aivopuoliskoa kuvataan maskuliinisena, rationaalisena mielenä. Tiede on enemmän tätä vasenta aivopuoliskoa ja sitten meillä tämä oikea aivopuolisko on enemmän feminiininen, semmoinen intuitiivinen. Ja nämä kaksi kun toimivat yhdessä, niin ihminen toimii todella hyvin tasapainossa. Ja meillä on myös näitä aivokurkiaisia tutkittu kans vasemman oikean aivopuoliskon välillä niin kuin neurologisesti, että miten ihminen voi toimia kenties vähän paremmin, kun nämä molemmat aivopuoliskot toimivat yhdessä. Eli voisi ajatella niin kuin sisäisen naisen ja sisäisen miehen toiminta on yhtenevä, että ne toimii yhteen suuntaan yhdessä eikä toisiaan vastaan. Esimerkiksi järki voi koko ajan sanoa, että mä en usko tätä mun intuitio, tämä on mielikuvitusta, tämä on huuhaata. Se voi olla vahvasti järjen kallella oleva. Toisaalta taas semmoinen, joka on vahvasti kallellaan oikealle puolelle, niin voi olla voi niin kuin sekoittaa mahdollisesti omia impulseja ja intuitioa sekaisin. Eli nämä on semmoisia asioita, mitä on hyvä itsessään tutkiskella, että miten ne menee. Ja päästään tähän puutarhaan. Eli haluan painottaa, että kyse on symbolisesta kuvauksesta. Ja gnostilaisuudessa on tämmöinen käsite kuin demiurgi, joka nähdään
paratiisissa olevana Jumalana, mikä tässä niin kuin kristillisessä tarinassa kuvataan, että se Jumala on siellä paratiisissa ja se on sanonut Aatamille ja Eevalle, että tästä puusta ei saa syödä. Niin gnostilaiset on kääntänyt sen sillä, että se ei ole Jumala, joka siellä on, vaan se on demiurgi. Ja demiurgi on tämmöinen tietämätön luoja Jumala. Ja se tuun kertomaan, että mikä on demiurgin syntytarina, jotta siitä saa vähän paremmin kiinni, mistä on kyse. Ja sitten meillä on siellä toinen tämmöinen vahva symboli siinä tarinassa on käärme. Ja käärme on nähty niin kuin pahana, viettelijänä, semmoisena kierrona asiana. Mutta gnostilaiset näkee, että käärme oli oikeastaan se paratiisin sisällä oleva mahdollistaja sille, että se kutsuu, että jos tästä omenasta syö, niin pystyy alkaa erottamaan hyvän pahasta ja ei tule koskaan kokemaan kuolemaa. Eli jonkinlainen isoja lupauksia tämä käärme antaa tästä omenanpurasusta. Tai sekin, että sitä kutsutaan hedelmäksi, että me ollaan käännetty se omenaksi, mutta kukaan ei tiedä, että mikä se oikeasti on tämä kyseinen hedelmä. Mutta omena on se symboli, jota sitä usein käytetään. Eli isona merkityksenä tässä on se, siihen kristillisen version paratiisin tulkinnasta versus gnostilaiseen on se, että tämä syntiin lankeemus, mikä kristillisessä tulkinnassa nähdään tosi pahana ja huonona asiana, niin gnostilaisetkin näkee, että tämä onkin niin kuin hyvä asia, tämä kyseinen syntiin lankeemus, eli toisella tasolla se voi myös kuvata vapautusta. Ja tässä niin kuin gnostilainen käsitys on sellainen, että tämä puutarhankin vankila, ja se ei olekaan paratiisi. Ja tässä niin kuin tämä, että kun se sanotaan, että se on demiurgin tämmöinen luoma aineellinen vankila, joka on sitä ihmisen ymmärtämästä omaa jumalallista alkuperäänsä, niin yksi tapa tätä aineellista vankilaa on katsoa vaikka niin kuin meidän ihmiskehoa, että meidän tietoisuus on rajoittunut tämän ihmiskehon toimintaan. Meillä on neurologia, hermosto, koko tämä systeemin rajallisuus on tavallaan se, joka tosi paljon määrittää sitä, että miten meidän tietoisuus, jos ajattelee, että tietoisuus olisi sähkö, joka liikkuu meidän neurologiassa, kuinka vapaasti se voi liikkua ja kuinka laajenevasti, vai onko se esimerkiksi, jos meillä on hermostossa paljon traumoja tai jotain niin kuin tosi syviä niin kuin pelkoja, niin se voi supistaa meidän niin kuin tavallaan sitä tietoisuuden kokemusta elämästä ja se vaikuttaa vahvasti heijastaen meidän ulkoiseen maailmaan, miten me se ulkoinen maailma myös koetaan sen meidän sisäisen hermoston ja neurologian takia. Ja tämä hyvän ja pahan tiedon puu, niin tämä edustaa tämmöistä tietoa gnosista, todellisesta korkeammasta Jumalasta, jonka tämä demiurgi piilotti ihmisiltä. Ja tämä on, niin kuin nähdään myönteisenä tekona tämä tästä hyvän ja pahan tiedon puusta syöminen. Ja kun meillä siis on paratiisi, jota kutsutaan, tai se, että kun se kutsutaan paratiisiksi, niin se, että se Aatam ja Eeva voidaan nähdä ikään kuin semmoisina henkilöinä, jotka kulkee alitajuisesti tietämättään niin kuin tavallaan siellä paratiisissa. Että tätä voi vähän niin kuin samalla tavalla ajatella kuin, että meillä on niin kuin lapsi, joka elää tietynlaisessa kokemusmaailmassa ja sillä on tietty käsitys ulkoisesta maailmasta ja vanhemmalla vastuut lapsen toiminnasta ja olemisesta, niin lapsella on tietynlainen tämmöinen vähän niin kuin oma tämmöinen paratiisin tila, jossa sillä niin kuin ei ole vastuuta oikein mistään. Että se vähän niin kuin on ja vanhempi on vastuussa siitä lapsen toiminnasta, niin tuun niin kuin tästä puutarhasta puhumaan vähän niin kuin monella eri tavalla tämän luennon kanssa silleen, että me voidaan nähdä ikään kuin näitä siirtyminä, että meillä on tämä paratiisi ja sitten meillä on karkotus. Mutta että jos se paratiisi onkin vankila, niin silloin se karkotus on meille semmoinen vapautuksen elementti. Ja tässä tämä karkotus gnostilaisilla niin on vapautusta ja se tarkoittaa, että me vapaudutaan aineellisesta rajoittuneisuudesta, eli tämmöinen ihmisen alitajuinen oleminen avautuu enemmän tietoiselle mielelle. Ihminen alkaa enemmän niin kuin havaitsemaan omia alitajuisia tekoja ja toimintoja, reaktioita. Ja se alkaa vapautumaan siitä alitajuisesta, joka on pitänyt sen ihmisen niin kuin
tietyllä lailla vankina siinä sen omille reaktioille ja tulkinnoilleen. Ja tässä tämä demiurgi, joka kuvataan tämmöiset, että se pyrkii pitämään ihmiset tietämättöminä jumalallisesta alkuperästään, niin mennään siihen demiurgiin pian. Mutta tämän käärmeen kaksinaisuuden symboli on, käärmeestä löytyy tätä, että siellä on sekä tämmöistä niin kuin petosta ja sielun sitomista aineeseen, sekä myös sitten viisautta ja salattua tietoa. Ja käärme on myös symbolina semmoinen, joka luo nahkansa uudelleen. Niin tietyllä lailla voidaan ajatella, että se nahan luominen tarkoittaa muuttumista meissä psyykkeessä, meidän kokemuksessa, meidän identiteetti muuttuu, meidän minäkäsitys muuttuu, meidän toimintamallit muuttuu. Ja me ollaan jatkuvasti tämmöisessä muutosprosessissa, jos me ollaan avoimia sille, mutta silloin se muutosprosessi pysyy samana tietyllä lailla, tai me etenee tosi hitaasti silloin, kun me toteutetaan samoja rutiineja ja ajatellaan itsestämme koko ajan samalla tavalla, ajatellaan maailmasta samalla tavalla, niin nämä on tavallaan tämmöisiä luuppeja, joissa me niin kuin ollaan totuttu olemaan, ja meidän neurobiologia rakentuu tietyllä lailla luuppeihin. Ja tullaan niihin luuppeihin myöhemmissä dioissa myös vähän enemmän. Mutta tosiaan tämä käärme myös sitten edustaa tämmöistä Sofiaa, joka on niin kuin pyhä feminiini gnostilaisessa mystiikassa. Ja tämä käärme toimii semmoisena tämän pyhän feminiinin edustajana, joka auttaa sitten ihmiskuntaa ja ihmistä niin kuin heräämään. Ja tällä tavalla ikään kuin puhutaan semmoista uudelleen syntymästä, niin siinä on tavallaan tämmöinen, niin kuin, että tuoden sen jumalallisen kipinän tähän aineellisen maailmaan, eli ihminen herää itsensä sisällä oman olemisensa ja tähän maailmaan. Ja nyt haluan kertoa vähän tästä demiurgin syntymyytistä, eli meillä on tämmöiset käsitteet kuin pistis Sofia, pyhä feminiini, ja sitten meillä on tämmöinen monad, joka niin kuin kristillisessä mystiikassa vaikka kuvataan isänä, tai kun Jeesus viittaa isään, niin se liittyy tähän monadiin. Ja syntytarinaan liittyy, mikä on niin kuin maailman syntytarina, mutta se on myös meidän ihmisen sisäinen syntytarina, että on hyvin tärkeää muistaa, että kun puhutaan maailman syntymisestä, niin me voidaan myös kääntää mikrokosmos-makrokosmosajattelulla niin ylhäällä kuin alhaalla, tämmöinen esoteerinen ohje, niin voidaan ajatella, että maailman syntytarinat kertoo myös meidän sisäisen maailman syntytarinasta. Ja tämä pistis Sofia on tämä feminiininen aspekti, ja tämä feminiininen aspekti siittää lapsen ilman sitä isää, jolloin syntyy tämmöinen demiurgi, joka on puolijumala. Ja miksi se demiurgi on tämmöinen puolijumala, niin johtuu siitä, että koska siitä puuttuu tämä isän aspekti siitä siittämisvaiheesta, niin siitä tulee tietämätön niin kuin, sillä tavalla siitä luojajumalasta. Demiurgi luulee olevansa maailmankaikkeuden niin kuin alku, se luulee olevansa se, joka on luonut koko näkyvän maailman. Ja se on se demiurgi harha, koska hän ei tiedä, mitä oli ennen häntä, koska hänellä on vain kokemus siitä omasta alustaan. Ja tämä demiurgi, sillä on samat luomisen voimat kuin mitä on tällä niin kuin hengellisellä puolella, tällä monadilla, mutta että koska demiurgi ei tiedä omaa niin kuin paikkaansa luomisjärjestyksessä tai tunne itseään, ei osaa tiedostaa, koska on tietämätön siitä omasta itsestään sillä lailla, niin se kaikki tavallaan demiurgin semmoinen luominen tapahtuu tietyllä lailla, että ne menee vähän vinoon ja ne on vähän epätäydellisiä ja puhutaan, että vain siellä monadissa on täydelliset luomiset ja sitten se, niin kuin, se demiurgin kautta vähän vääristyy. Ja se, että me puhutaan vääristymisestä, vinoutumisesta, niin me helposti assosioidaan, että siinä on jotain vikaa tai siinä on jotain väärää, mutta se on enemmänkin kertoo siitä meidän maailmankaikkeuden rakenteesta, että kun meillä on tämä fyysinen näkyvä maailma, niin tämä ei ole täydellinen sillä lailla, vaan meillä on paljon virheitä. Meillä on esimerkiksi meidän biologiassa ihmiset syntyy erinäköisiksi, ei ole täydellistä ihmistä. Meillä on kaikilla oman näköisiä muotoja ja rakenteita ja sillä lailla me voidaan myös ajatella, että meidän ei tarvitse myös itsekään olla sillä lailla täydellisiä, ellei me haluta määritellä täydellinen sillä sanalla, että se sisältää ne kaikki virheet siihen, jolloin silloin Jumalan luoma maailmankaikkeus on tällaisenaan täydellinen, koska se sisältää tämän virhe-elementin, mikä tämä demiurgikin on yksi osa sitä. Ja tässä on Family Guysta tämmöinen koominen
kohtaus Noan arkissa tarinassa, missä Noa on tosi hämmentynyt siitä, kun tämä Sofia tässä oikealla kuva on ikään kuin tehnyt lapsen, jälkeläisen, ja siitä tuli tämä demiurgi, ja tämä monadi on sille, että mikä ihme tämä on, että tämä on tämä demiurgipuoli on vähän tämmöinen epäsikö, että se ei ole täydellinen, siitä puuttuu se monadin tuoma viisaus, se totuus. Ja mä tuohon yritin vähän kuvata tämmöistä. Tämä on hyvin yksinkertaisesti kuvattu tätä ajatusta siitä, että kun meillä on täällä tämä monadin puoli, tämä on tavallaan, tämä lähtee siitä, että meillä on tämmöinen kuin isiksen huntu tai unohduksen verho, josta puhutaan, että me ihminen kun syntyy näkyvän maailmaan, saa ihmisen muodon, niin sielu tavallaan unohtaa itsensä, kun se tulee tältä puolelta, tälle elämän puolelle, tänne maailmankaikkeuden näkyvälle puolelle. Tämä on vähän niin kuin se ei-olevainen puoli, hengellinen puoli, ja tämä on se materiaalinen aineen puoli, missä me tällä hetkellä vaikutetaan. Ja kun täällä kuvataan, että on tämä Sofia, joka tekee jälkeläisiä, joka on tämä demiurgi, niin me voidaan ajatella myös demiurgia meidän omana egona. Ja meidän oma egohan on semmoinen, että se ei tiedä, että on jotain ollut ennen sitä, vaan meidän ego luulee, että hän on ensimmäinen, ego luulee, että se on maailman napa. Meidän periaatteessa sielun psyyke rakentuu tavallaan tämän egon navan ympärille, koska me tarvitaan jonkinlainen minäkäsitys, me tarvitaan jonkinlainen niin kuin tavallaan, se ego voi olla ikään kuin, jonkinlainen painovoima, jonka ympärille meidän niin kuin koko näkyvän maailman kokemus itsestämme ja ympärillä olevasta maailmasta rakentuu. Ja me tarvitaan tämä ego, koska ilman sitä me ei pystyttäisi niin kuin käsittelemään tätä kaikkea informaatiota, mikä meillä on. Ja on ymmärrettävää, että ego sanoo, että ei ollut mitään ennen mua. Ja sitten kun kysytään, no minkälaista oli kohdussa, niin se on jo eri maailma, ikään kuin siirtymä toisesta maailmasta toiseen maailmaan. Ja jos me ajatellaan, että tämä kohtutila olisi vaikka niin kuin sikiölle se paratiisi, jossa se voi täysin olla niin kuin levätä vaan, sen äidin kautta tulee kaikki ravinto siihen sikiöön, sen ei tarvitse tehdä mitään ylläpitääkseen fyysistä kuntoa, se ei tarvitse miettiä neurologiaa, se ei tarvitse miettiä, että miten mä rakennan mun elämän sille, että mä pysyn tasapainossa, se voi vaan lillua semmoisessa tietämättömyyden ihanassa unessa siellä kohdussa. Ja me voidaan kuvailla tälle vauvalle, että sinä olit paratiisissa, koska sinä olit vaan semmoisessa tietämättömässä ihanassa lilluvassa tilassa, niin kuin Aatami ja Eevakin oli siellä paratiisissa ennen kuin sitä omenaa syötiin. Ja tavallaan tämä omenan syöminen voi kuvastaa sitä siirtymää, missä niin kuin vauva syntyy tähän fyysisen maailmaan, sieltä tulee huudon kanssa, tullaan esiin ja tulee kaikki tämä, niin kuin, että pitää tätä kehoa nyt alkaa liikuttaa ja kaikki painovoima tulee mukaan ja vahvemmin. Ja niin kuin, se on hyvin erilainen ympäristö siihen, mistä se vauva alun perin tuli. Ja henkisellä tiellä tarkoituksena on, että tämä monadi pääsisi syntymään ihmisessä, tulisi tämä sisäinen tieto, hengellinen niin kuin, tämä isän totuus tavallaan siitä, että maailma ei ole pelkästään vaan tämä näkyvä maailma, se ei ole vain se maailma, jonka mä oon käsittänyt koko elämäni aikana, vaan mun omalla niin kuin, rationaalisella ajattelulla ja mun egon ympärille rakentuneella käsityksellä, minäkäsityksellä. Vaan sitten kun meillä niin kun nämä molemmat puolet pääsee yhdistymään, niin sitten meillä tulee tavallaan, mitä kristillisessä mystiikassa kutsutaan pojaksi. Eli meillä on täällä isä, äiti ja poika. Ja on tosi tärkeää muistaa, että kun me puhutaan isästä, äidistä ja pojasta, niin me ei taaskaan mennä konkreettiseen mihinkään sukupuoliasetteluun. Täällä ei ole, mies ei ole tärkeämpi kuin nainen tai että tytöt ovat huonompia kuin pojat. Tämä niin kuin menee taas tosi kauas siitä, mikä on ollut niin kuin tämän symbolisen kuvauksen tarkoitus. Vaan niin kuin, nämä on enemmänkin niin kuin kuvaa esoteerisesti polariteetteja. Että meillä on isä ja äiti on todella hyvä polariteetit kuvaamaan jotain sellaista esimerkiksi, että ne on ollut ennen minua, koska jos minä ajattelen, että minä olen vaikka Jumalan lapsi tai me koko ihmiskunta ollaan kaikki saman Jumalan lapsia, niin meidän on helppo käyttää symboleja, kuten isä ja äiti kuvaamaan jotain paljon korkeampia asioita. Me puhutaan äitimaasta, se on maapallon kaltainen, tai äitimaa voi mennä myös universumiksikin. Ja on mielenkiintoisia tämmöisiä symbolisia kuvauksia, vaikka tuosta isästä esimerkiksi on Egyptin mytologiassa meillä on feather, joka on niin kuin hyvin lähellä father sanan kanssa, ja tämä Egyptin mytologiassa oleva sulka, jota punnitaan sydäntä vasten, niin tämä sulka kuvaa sitä keveyttä, sitä totuutta,
joka on kevyt asia. Ja sitten jos ihmisen sydän painaa enemmän kuin sulka, niin se ei ole niin kuin, silloin siitä puuttuu tavallaan tämä tasapaino. Ja sitten tämä äiti, niin englanniksi mother, joka voi myös hauskalla tavalla löytää, että siellä on myös matter, eli aineellinen koko universumi on rakentunut. Eli yksi tapa kuvata, että minä olen minun äitini sisällä koko ajan, koska minä olen täällä universumissa. Enkä minä ole koskaan erillinen minun äidistä. Tai yksi voisi ajatella, että koko näkyvä universumi on Jumalan kohtu, jonka sisällä minä saan kasvaa ja elää. Ja silloin Jumala, jos nähdään tämmöisenä rakkautena ja suurimpana, korkeimpana, absoluuttisena asiana, joka on ollut ennen kuin mitään on ollutkaan, niin se on aika turvallinen paikka niin kuin, tämmöisenä niin kuin ehkä sisäisenä uskomuksena tai uskontona niin kuin nojata, että, niin kuin, että vaikka ihmisyyteen kuuluu paljon pelkoja ja turvattomuutta ja tämmöistä, ne on hermostollisia kokemuksia, niin kuitenkin meillä on joku tämmöinen korkeampi aspekti, joka on meidän niin kuin, tavallaan vanhemmat, ja sitten meillä on tämä isän puoli, ja nämä on Shiva ja Shakti intialaisessa mytologiassa. Ollaan pyritty kuvaamaan jotain, mikä on paikallaan, mikä on liikkeessä, ja kun paikalla ja liike yhdistyy, niin me saadaan tämä toimiva universumi sellaisena, kun se tällä hetkellä tapahtuu. Ja mä ajattelen, että tässä on myös mahdollisesti tämä, kun Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä, niin Jeesus kuvaa, että hänessä on tämä totuus ja elämä yhdessä, ja hän on myös se tie. Eli hän niin kuin kuvaa tavallaan sitä, että se tie on meissä sisällä. Meillä jokaisella on tämä tie omassa sisällämme, jota me kuljetaan. Meillä on kaikilla se sama mahdollisuus koko ajan yhdistää tämä äidin ja isän aspektit meidän sisällä, jolloin me niin kuin täydellistytään, että me ei olla pelkästään vaan ego, me ei olla pelkästään vaan identiteetti, vaan me ollaan myös se joku kokemus, se tietoisuus siellä taustalla vielä vahvemmin, että meillä löytyy nämä molemmat puolet. Ja egostahan sanotaan, että ego on vähän niin kuin persoona, ja persoona niin kuin kuvaa myös naamaria. Että meille täytyy rakentua jonkinlainen ego, jonkinlainen naamari, jonkinlainen hahmo tähän, mutta että se on tietämättömyyttä, että me identifioidutaan siihen naamariin sillä tavalla, että me unohdetaan se, mikä on myös se, joka sitä naamaria kantaa. Ja tässä se naamari edustaa vaikka mun koko fyysistä olemustani ja kaikki mun alitajunsia rakenteita, kaikkia niitä malleja. Alitajunta on todella iso, ehkä niin kuin mä ajattelen, kun puhutaan jäävuoresta, jäävuoren huippu olisi tietoinen mieli ja jäävuoren alaosa olisi sitten se alitajunta, niin mun mielestä vielä ehkä kuvaavampi mittasuhde on se, että ihminen kooltaan kuvaa tietoista mieltä ja meidän koko näkyvä universumi voisi kuvata alitajuntaa, että siinä on ehkä mittasuhteet vähän paremmin kohdilla. Puhutaan todella isosta asiasta, kun puhutaan alitajunnasta. Demiurgista. Tässä on esoteerinen symboli demiurgille, se nähdään käärmeenä, jolla on leijonanpää ja sillä on tämmöinen aurinkokehä. Ja siellä on myös sitten astrologiset merkit kuu ja tämmöinen tähti. Ja jos mä ajattelen, että tämä demiurgi alempana luojajumana loi tämmöisen aineellisen maailman ja ei ole tietoinen siitä, mikä on ollut ennen häntä, niin on luonnollista, että hän luulee olevansa ainoa Jumala. Samalla tavalla kuin tietoisuus, joka identifioituu identiteettiin, ajattelee tai siihen omaan tämmöiseen vahvaan ekokäsitykseen, niin siihen niin kuin helposti identifioituu, että tämä on se ainoa asia. Ja se on hyvin inhimillistä ja tämän tarinan tarkoitus on myös opettaa, että se mikä tapahtuu tuolla puolijumalille tai kuvaillaan puolijumalin symboleilla ja tämmöisillä narratiiveilla ja tarinoilla, niin nämä on työkaluja, millä me autetaan meitä katsomaan itseämme uudella tavalla. Vähän niin kuin katsoisi laatikon ulkopuolelta. Ja tässä tämä leijonanpää kuvastaa tämmöistä valtaa, hallintaa ja ylpeyttä, ehkä tämmöistä auktoriteettia ilman gnosistietoa. Ja tämä voi olla ehkä vähän samanlaista kuin, että me johdettaisiin maailmaa tai valtioa pelkästään vain rationaalisella mielellä ja me unohdettaisiin se tunnepuoli, me unohdettaisiin se niin kuin ihmisyyden niin kuin se pehmeä puoli, se feminiininen puoli ja oltaisiin vain tämmöisillä kovilla arvoilla. Niin tämä niin kuin kuvaa myös sitä, että millä lailla tämä näkyy meidän niin kuin yhteiskuntarakenteissa tai politiikassa tai muualle, että millä tavalla me rakennetaan meidän yhteistä maailmaa, niin tämä heijastuu näistä rakentajista, näistä henkilöistä, jotka vaikuttaa näissä asemissa, oli sitten presidenttiä tai poliitikkoa tai jotain, niin heillä on tämä ihan samanlainen psyykkeen rakenne siellä, jonka kanssa he rakentelee itseään ja käsittävät maailmaa ja sen kautta myös niin kuin yrittävät tätä maailmaa muuttaa johonkin suuntaan.
Ja tuossa tämä demiurgi hallitsee aineellista kosmosta, ei hengellistä pleromaa, niin tätä voi ajatella, että tämä hengellinen pleroma on, niin kuin, se on gnostilainen termi, joka kuvaa semmoista täyteyttä, se kuvaa sitä kaikkeutta, mikä on niin kuin tämän kaiken taustalla, josta tämä kaikki on myös saanut alkunsa. Eli niin kuin, luomisjärjestys on tosiaan se, että demiurgi on tullut vasta niin kuin jälkeen samalla tavalla kuin ajattelen, että sielu on ennen egoa. Ja tuossa on sitten auringonsäteestä kuvattuna vähän, että se voi kuvastaa sitä väärää valoa, mikä tällä demiurgilla on. Ja siitä puuttuu silloin se totuus. Ja semmoinen niin kuin väärä valo, josta puuttuu totuus, niin se kääntyy tosi usein väkivallaksi toisia ihmisiä kohtaan. Koska silloin kun sillä ihmisellä on se totuus siinä mukana, niin silloin siinä tätä väkivaltaa ei pääse samalla tavalla syntymään, koska se ihminen hahmottaa paljon laajemmin tätä ihmisyyttä. Ja sitten täällä tulee tämmöiset arkhonit kans käsitteenä gnostilaisuudessa. Tämä kuu ja tähti tosiaan viittaa tämmöiseen niin kuin kohtaloon, aikaan ja planeettavaltoihin. Ja nämä planeetat sitovat sielun aineellisen kiertokulkuun. Ja tämä kohtalo, niin sitä voi taas vähän niin kuin katsoa, että nämä voi kuulostaa, että me sidotaan johonkin kohtaloon aikaan, niin tämä kuulostaa vähän taas semmoiselta niin kuin rajoittavalta ja vankilalta, mutta me niin kuin tavallaan, jos me katsotaankin sitä enemmän sillä tavalla, että tämä on jotain, minkä kuuluu tapahtua ja meillä on tämmöinen aikakäsite, joka niin kuin auttaa meitä niin kuin, hahmottamaan elämää ja menemään myös kehittymään siinä eteenpäin, niin se, että meillä on tämmöinen aikakäsite, niin on myös hyvin tarpeellinen sen ekon kannalta, mutta sitten taas mä näen, että tämän sielun puoli elää ajattomuudessa, joten sillä ei ole aikaa ja meillä on yhtä aikaa voimassa paradoksaalisesti aika ja ajattomuus. Meidän neurologia tarvitsee rytmejä, meidän neurologia tarvitsee niin kuin aikaa sillä lailla, että rytmit ja värähtelyt liittyy siihen, että miten me rakennetaan sitä meidän omaa olemista niin kuin kehollisesti. Että semmoiset niin kuin toistuvat rutiinit, jotka tuovat turvaa meidän hermostolle, niin se auttaa meidän systeemiä ennakoimaan asioita. Et meissä on koko ajan sisäisesti rakentunut sellainen, joka haluaa ennakoida, tietää, että ollaanko me turvassa. Ja samalla niin kuin tämän äärellä, kun meillä on tämmöinen niin kuin, sisäänrakennettu niin kuin skannausjärjestelmä, niin henkisellä tiellä näen tärkeäksi, että me osataan löytää se pysähtyneisyyden, läsnäolon, nyt hetken tila, joka tavallaan kuvaa sitä semmoista ajasta poistumista. Että me voidaan olla myös turvassa semmoisessa tyhjässä ajattomassa tilassa ihan vaan meidän olemisessa. Mikä vaikka tulee vaikka siitä, kun me jäädään katselemaan kaunista auringonlaskua. Ovaalirengas ympärillä kuvaa tämmöistä suljettua kosmosta. Ja tämä voidaan myös kuvailla tämmöisenä munana tai vankilana, josta tämä sielu sitten pyrkii vapautumaan gnosistiedon avulla. Ja yksi tämmöinen niin kuin ajatus just, että me tullaan niin kuin sisältä ulospäin, on tavallaan yksi tämmöinen maailman niin kuin, toimintamalli. Me puhutaan matematiikassa fraktaaleista. Ja yksi niin kuin mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että mikä todistaa maailmankaikkeuden fraktaaliutta, on se, että meillä ihminen tulee maailmaan sille, että se tulee ihmisestä ulos. Jotain tulee sisältä ulos ja se on ihminen. Ihmisiä tulee ihmisistä ulos. Tämä on tämmöinen fraktaalimainen niin kuin systeemi. Ja samalla tavalla kun fyysisesti tapahtuu tämmöinen sisältä ulos tuleminen, niin me voidaan ajatella, että se on pakko myös tapahtua vastakohtien kautta tai tämmöinen kuin symmetrioiden avulla. Niin se tapahtuu myös meidän sisäisesti, että me kuoriudutaan meidän vanhasta minäkäsitteestä, vanhasta identiteetistä, vanhasta tavasta toimia. Jos on ollut vanhoja paheita, niin niistä ulos kuoriutuminen on yksi asia. Ja se, että mitä erilaisia niin kuin impulsseja ja neurologisia malleja meillä on sen tavan uudelleen toistamisessa, niin ne on tavallaan näistä ulos kuoriutumista. Sitten arkhoneista lyhyesti, eli ne on tämmöisiä demiurgin alaisia tässä gnostilaisessa niin kuin järjestelmässä, ja niiden tehtävät on niin kuin sitoa täällä niin kuin muun muassa aikaan, kohtaloon, himoihin, pelkoon ja tietämättömyyteen. Ja
Tämä on helposti kans, mitä vähän kuuntelee ja on lukenut netistä, niin kuin, että miten tätä tulkitaan, niin paljon ajatellaan, että nämä on jotain pahoja henkiä, pahoja voimia, paljon jotain pahaa tuolla jossain, joka yrittää meitä sabotoida ja harhauttaa, mutta mä ajattelen, että mitä jos kyse on enemmänkin neurologiasta, että meillä on taipumuksia ihmisenä, eli vähän niin kuin eläimenä, tietynlaisiin neurologisiin malleihin tai toimintoihin. Meillä voi jäädä joku tietty rutiini tai tapa yhtäkkiä päälle, kun me annetaan sille monta kertaa mahdollisuus. Niin sanotusti annettiin pirulle pikkusormi, jolloin se lähtee sitten vaan vyöryämään ja sitten meille tuli yhtäkkiä uusi tapa. Tai samalla lailla kun me otetaan uusi harrastus ja aletaan siinä käymään, niin me luodaan siitä yhtäkkiä semmoinen osa meitä, että ihminen rakentaa itseään koko ajan psyykkisesti sillä, että mitä se lukee, mitä se kuuntelee, missä seurassa se on ja mitä se tekee ja harrastaa enemmän. Nämä kaikki vaikuttaa meihin koko ajan todella niin kuin, monitasoisesti. Ja tavallaan olet sitä, mitä syöt, on tämmöinen sanonta. Ja tuo syöminen voidaan nähdä myös esoteerisesti silleen, että kaikki se, mitä me otetaan meidän 6 aistilla sisään ja mitä me käsitellään sitä meidän sisällä, niin se on meidän syömistä. Egyptissä puhutaan jumalten syömisestä, että otetaan jumalten ominaisuuksia, tuo Jumala kuvaa kunniaa, tuo Jumala kuvaa laupeutta, tuo on lempeyden Jumala, tämä on runsauden Jumala, tuo on luovuuden Jumala. Mitä jos on jotain semmoisia aspekteja, joita mä voisin niin kuin alkaa ottaa itteeni sisälle ja syödä niitä itsessäni ja kasvaa tavallaan näiden laatujen kautta ihmisenä laajemmin. Ja nämä gnostilaisilla sitten me planeetat on monessakin esoteerisissa konteksteissa isossa roolissa ja niillä on vaikutuksia meihin ja meillä on niin kuin erilaisia astrologisia karttoja, joilla me voidaan tutkia meitä itseämme ja katsoa, että mitä nämä niin kuin mystiset tiedot voisi niin kuin antaa meille, meidän psyykkeestä, meidän itsemme tuntemisesta lisää tietoa, niin ne on myös gnostilaisuudessa planeetat rooleissa täällä Arkonien niin kuin vaikutuksen alla, että nämä pyörivät planeetat, nämäkin on luuppeja, ne kiertää meitä, niillä on jonkinlainen vaikutus siihen, mikä on siellä niin kuin kaiken tämän pyörinnän keskellä. Ja tässä niin kuin, tämä, kun sanotaan tuossa, että nämä vangitsee ihmissielut jälleen syntymisen kiertokulkuun, niin yksi tapa tuota jälleen syntymistä tuoda ihan tälleen konkreettiselle tasolle, kun siitä puhutaan sillä lailla, että se sielu syntyy uudelleen uudeksi ihmiseksi ja jatkaa siitä, mihin se on jäänyt, niin tässä mä haluan tuoda semmoista kuvakulmaa tähän jälleen syntymiseen, että miten se tapahtuu tämän yhden elämän aikana koko ajan, koska meillä on tämä käärmeen elementti, joka luo nahkansa uudelleen. Jokainen päivä on uusi päivä, jokainen päivä on mahdollista uudelleen sen yhdenlaisen jälleen syntymään. Oppiminen on sitä, että me joka päivä kun opiskellaan tämän asian, niin se alkaa kasvaa meissä ja laajentuu, jolloin me niin kuin ollaan tämmöisen kiertokulun äärellä, missä myös tämä kasvu pääsee tapahtumaan. Ja neurologinen uusiutuminen voisi olla yksi hyvä tapa kuvata, että kun me käsitellään meidän hermostoa, meidän kehoa, meidän mieltä, me osataan niin kuin tunnistaa impulsseja, erilaisia kehollisia niin kuin tämmöisiä alitajuisia malleja, niin nämä kaikki vaikuttaa meidän tässä aivo- ja selkeyden ja äärihermoston niin kuin vaikutuksessa. Ja koska ne on niin syvällä meissä, niin se määrittää tosi paljon meidän ihmiskokemusta. Sitä, että miten niin kuin eri tavalla tässäkin luentosalissa ihminen saattaa kokea tämän tilan, niin muut ihmiset ympärillään riippuen tosi paljon siitä, että minkälainen hänen hermostonsa on, minkälainen siellä on tämä koko sisäinen niin kuin, struktuuri, joka niin kuin sisältä käsin vaikuttaa siihen meidän kokemukseen. Arkoneista voidaan kuvata, että on tämmöisiä persoonattomia, itseään toistavia hallintamekanismeja, myös kuvailtu sieluttomina entiteetteinä. Eli niiden tarkoitus on automatisoida käyttäytymistä, ja aina kun me automatisoidaan meidän käyttäytymistä, niin me kavennetaan meidän tietoisuutta, koska me ei olla enää läsnä. Jos me niin kun, vähän niin kuin mulla oli semmoinen, kun mä otin kahvipaaston, niin mä huomasin, että aamulla oli tosi vaikea se, että kun minkä mä keksin uuden rutiinin kahvinkeiton tilalle. Että niin kun mä huomasin, että mä olin niin automatisoinut sen kahvinkeiton, että se oli yksi semmoinen heräämisrutiini, että mä nousen suoraan sängystä minun kahvinkeittimelle. Mutta kun mä en enää juo kahvia, niin mun piti sille, että no nyt tuli tämmöinen tyhjä tila. Ja tää tyhjä tila on se, missä meidän on mahdollista luoda uutta. Ja automaattisio täyttää kaiken tyhjän tilan.
Adam Sandlerilta oli tämmöinen yksi elokuva kuin Click, jossa kaukosäätimellä pystyi kelaamaan elämästä semmoisia tilanteita, jotka ärsytti tai tuntui huonoilta. Ja sitten tällä henkilöllä oli siinä elokuvassa perhe ja oli kai työ ja elämä normaalisti. Ja sitä aina kun lapset itki tai huusi tai vaimo oli ärsyttävä, niin se aina kelasi ne hetket. Ja loppuviimein se kaukosäädin alkoi oppimaan vähän tekoälymaisesti, että miten tämä ihminen haluaa elämänsä viettää parhaiten. Ja tämä oli tämän ihmisen, että se vaan kaikki niitä epämukavia asioita kelasi koko ajan pois, jolloin hänen elämänsä alkoi silleen muuttumaankin, että se alkoi mennä tosi nopeasti. Sieltä hän havahtui sairaalasängyssä eläkeläisenä kohta jo kuolemassa. Ja hän oli, että miten hän on tässä paikassa. Ja hän tajusi, että hänen elämänsä meni ohi, koska hän oli automatisoinut tosi paljon semmoisia epämukavia asioita pois elämästään, jolloin se elämä muuttui oikeastaan tosi pieniksi vaan pätkiksi ja se olikin vaan lyhyt niin kuin kokemuksena. Niin tosi neurologinen juttu, automaatiot. Eli taaskaan me ei tarvitse miettiä, että tuolla on jotain pahoja voimia, jotka haluaa saada mut jäämään johonkin jumiin ja vankilaan ja voi minua parkaa, vaan tämä onkin, että mä voin ottaa vastuun mun neurologiasta ja mä voin alkaa tunnistaa, missä mä oon automaattinen ja tuoda sitä tietoista läsnäoloa niihin hetkiin ja tehdä tietoisia valintoja. Sen takia esimerkiksi hengityksen seuraaminen tietoisesti on yksi tietoinen valinta sen sijaan, että meillä on automaattinen hengitys, mikä on tosi kiva juttu, koska mä voin keskittyä monen muuhun asiaan samaan aikaan, kun mun hengitys toimii automaattisesti. Että nämä arkonit ei sille, niin kuin, ne on hyvä katsoa myös tämmöisenä vaan ilmiöinä, että niin kuin, automaatio on tosi hyvä juttu monessakin tavassa, mutta että myöskin on hyvä olla tietoinen siitä, että missä se automaatio pääsee tapahtumaan. Joku saattaa hypätä työrooliin ja se on jonkinlainen automaatio, miten hän on ihmisten kanssa siellä työpaikalla ja sitten hän hyppää sitä automaatiosta pois, kun tulee pois työpaikalta. Arkonien vaikutus ilmenee tämmöisinä, kun ihminen vaikka reagoi ennen kuin tiedostaa, kun tulee iso refleksinomainen tarve puolustaa identiteettiä, toistaa kaavoja, vaikka ne satuttaa. Tämmöinen satuttaminen on vaikka semmoinen, että niin kun toteuttaa semmoisia malleja arjessaan, joka ei tuota vaikka hyvinvointia tiedostaa, kuten vaikka riippuvuus. Moni ihminen, joka on vaikka jonkinlaisen riippuvuuden äärellä, niin tiedostaa jotenkin, että tämä ei ole kyllä kivaa olemista ja tämä ei niin kuin palvele mua. Että niin kuin jatkuva tämän mielihyvän saaminen ei oikeastaan enää niin kuin ravitse mua, vaan tämä on halpaa dopamiinia, puhutaan niin kuin halvasta dopamiinista ja tämmöistä, se ei enää tarjoa niin kuin semmoista yltäkylläistä oloa. Niin nämä on niin kuin, neurologian tuotavia asioita mielestäni. Ja tässä on se, että arkon ei käske, vaan se pyörittää silmukkaa, niin kuvaa sitä, että meillä on aina se valinta. Ja me ei välttämättä ole edes tietoisia, että mitä valintoja me ollaan tehty jo 10 vuotta sitten, jotka on edelleen meidän automaattisena toimintamalleina. Eli valinnat, jotka vaikuttavat meidän tänä päivän tähän hetkeen, voi olla valintoja, jotka me ollaan tehty vaikka lapsena tietämättämme tai niin kuin varhaisnuorena tai jossain kohtaa aikuisena. Niin nämä on tämmöisiä niin kuin silmukoita, joita me ollaan valittu tehdä. Ja kun henkisyydessä puhutaan myös tämmöisestä, että se, mistä tulet tietoiseksi, ei voi enää niin kuin hallita sinua, niin se sopii tavallaan näihin arkkoneihinkin, että se neurologinen automatisoitunut tietoisuuden tila, jota ne hallitsee niin kauan, kun niitä ei havaita. Eli kun kyse on vaan siitä, että kun me alketaan havaimaan, tulemaan tietoiseksi jostain, niin se pääsee alkaa sitten muuttumaan. Sitten meillä on tämä silmukkakuvaus tuossa ylhäällä ja sitten meillä on täällä spiraali alhaalla. Ja spiraali kuvaa kasvua ja muutosta ja silmukka on sitä, että me toistetaan vaan samaa. Siinä ei periaatteessa niin kuin sillä lailla tapahdu mitään niin kuin muutosta. Ja demiurgi, jos ajatellaan tämmöisenä identiteettinä, niin se haluaa pysyä siinä silmukassa, koska se ei halua muuttua. Se niin kuin taistelee sitä vastaan, että se ei muutu. Ja tämä on ihmisen sisäinen taistelu sitten ikään kuin tämän sielun ja ikon välillä sillä lailla, että niin kuin, onko se oma järjestelmä niin kuin haastamassa sitä koko ajan sitä kasvua vai onko se järjestelmä avoin sille, että niin kuin sitä kasvua ja muutosta pääsee niin kuin tekemään. Että nämä on näitä sisäisiä taisteluita, mitä jokainen ihminen käy joka päivä elämässään. Ja spiraali tavallaan kuvaa sitä, että meillä on niitä luuppeja, mutta ne ei ole niin kuin paikalla olevia luuppeja, vaan se tarkoittaa, että meillä on joku eteenpäin menevä suunta kuitenkin siinä. Ja välillä niin kuin omissa prosesseissa pääsee niin kuin hyvään tilaan itsensä kanssa ja sitten taas vajoaa ja putoaa siihen vanhoihin malleihin ja näin, niin sekin niin kuin
siihenkin kannattaa löytää myötätuntoa siihen itsensä kanssa, että tämä on niin kuin tätä silmukkaa, tämä on tätä prosessia ja me niin kuin koko ajan niin kuin uudistetaan itseämme käärmeen nahka kerrallaan. Tässä on tämmöinen niin kuin dualistinen kuva tavallaan siitä, että mikä on se demiurgin luoma paratiisi, jossa se hallitsee, jolla sillä on vain tietynlainen tapa olla siitä, niin kuin se haluaa, että kaikki siellä nukkuu, kukaan ei niin kuin tavallaan voi vaikuttaa mitään, vapaa tahto on niin kuin kirosana. Ja sitten on tämä toinen puoli, joka on se, että kun Eeva siitä omenasta syö, niin sille niin kuin aukeaa tavallaan se tietoisuus. Ja sitten tämä demiurgi, kun se sanoo, tai Jumala karkottaa sen Aatamin ja Eevan paratiisista, niin se voidaan ajatella ikään kuin, että ihmisellä kun tietoisuus aukeaa laajemmalle, niin sillä aukeaa aivan uudenlainen maailma, jolloin sitten se on vain siirtymä, se karkoitus tässä käsityksessä, mutta tarinallistettuna se on laitettu tälle, että demiurgi sitten karkottaa. Että se on niinku kuvauksellinen juttu. Platonin luola on tämmöinen vertauskuva, joka on tosi hyvä kuvaamaan sitä samaa asiaa, mikä on tässä tää Edeninkin kanssa. On se, että kuvataan, että täällä on ihmisiä, jotka katsoo liikkuvia varjoja ja ne luulee, että nämä on totta. Tämä on vähän niin kuin se tietämättömän ihmisen mielentila. Ja se luulee, että kaikki se, mitä hänen mielessä liikkuu, on koko ajan totta. Eikä hän vaikka näe sitä, että millä lailla vaikka neurologia tai joku tämmöiset uskomukset tai kaikki niin kuin mahdolliset muut ajatukset tai toiden ihmisten ajatukset, millä lailla ne oikeastaan niin kuin saa meitä vaan niin kuin luulemaan, että me niin kuin ymmärretään niin kuin itseämme ja tätä maailmaa. Ja tämä on myös se, niin kuin se paratiisiharha, missä täällä ollaan, ja se henkinen tie auttaa ihmistä kulkemaan, näkemään mikä on se oikea maailma, joka on tavallaan sen demiurgin paratiisin siellä toisella puolella. Sitten vähän ajankohtaisempi. Tänä päivänä meillä on Matrix-elokuva, joka kuvaa ihan samanlaista niin kuin Platonin luolavertauskuvaa. Tässä on luolavertauskuvauksesta vielä tämmöinen kuva. Siellä on näitä varjoja mielenseinällä ja täällä on nämä ihmiset kahleissa katsomassa sitä, niin tää on vähän se nukkuva sielu, joka vaan katsoo sen oman mielenkenttään ja luulee, että ne kaikki on totta. Ja tietyllä lailla myös Matrixi niin kun kuvaa sitä, että kun se Neo sitten tulee siellä Matrixista ulos, niin se herääkin todelliseen maailmaan ja huomaakin, että se mitä niin kuin Matrix-maailma edusti, niin olikin paratiisi, joka on tämmöisen keinoälyn tai robottien luoma niin kuin todellisuus ihmisille, jonka tarkoitus olisi pitää vain ihmiset niin kuin jonkinlaisessa unessa. Ja buddhalaisuudessa tästä, mistä se matriksi sitten meissä rakentuu, tämän meidän biologisen kehon sisällä, paljon kuulen taas matriksivertauskuvia siitä, että tämä ulkoinen maailman simulaatio, ulkoinen maailman matriksi ja mikä kaikki täällä on harhaa ja vastaavaa, mutta mä ajattelen enemmänkin, että tässä on myös se demiurgi yrittää projisoida kaiken sen ikään kuin itsensä ulkopuolelle, että se demiurgi ei tulisi kohdatuksi. Mutta jos me käännytäänkin meidän sisäpuolelle, että meidän aistien sisäpuolelle rakentuu meidän todellisuuskäsitys, joka on eräänlainen meidän oma sisäinen matriksi. Ja me voidaan siihen vaikuttaa ja muuttaa ja käsitellä sitä. Tämä 108 numero on semmoinen pyhä luku, jota eniten varmasti esiintyy buddhalaisuudessa ja hindulaisuudessa. Ja se, mitä se tarkoittaa, niin siinä on tämmöinen yksi kuvaus on sitä, että se kuvaa, että meillä on 6 aistia, jotka ottaa meidän ulkopuolisesta maailmasta meidän sisäpuoleiseen maailmaan informaatiota. Ja yksi Aalto-yliopiston tutkija sanoi, että meidän 6 aistia kerää 11 miljoonaa kilobittiä sekunnissa informaatiota meidän sisäisen puoleen ja meidän tietoinen mieli pyörittää 40 kilobittiä sekunnissa. Eli meille tulee niin paljon enemmän informaatiota meidän sisälle ulkomaailmasta kuin mitä me pystytään prosessoimaan ja käsittelemään. Ja tämä on myös se, että meidän pitää ymmärtää, että alitajunta on todella suuri. Että sinne tulee paljon tavaraa, mutta se tietoinen mieli, se pieni vuorehuippu tai se pieni ihminen verrattuna universumiin, niin sillä on kuitenkin niin kuin, rajallinen tavallaan kapasiteetti käsitellä sitä kaikkea. Ja puhutaan näkymättömästä maailmasta, josta niin kuin meidän aisteilla ei kaikki havaitse kaikkea. Mutta sitten meillä on ihmisiä, joilla on tämmöisiä
yliluonnollisia kykyjä, eli heidän hermostonsa tai on virittäytynyt sillä tavalla jotenkin mielenkiintoisella tavalla herkäksi, että se pystyy aistimaan jotain yliluonnollista tai henkimaailman puolia, aistimaan semmoista puolta, mikä niin kuin ei ole näillä 6 aistilla havaittavissa. Ja on myös mielenkiintoista, että kun puhutaan tieteestä, tiede pyrkii mittaamaan asioita, niin, ja sitten me sanotaan, että se on totta vain, jos se pystytään mittaamaan, mikä liittyy siihen episteeme-sanaan luennon alkupuolella, niin meillä on se gnosispuoli, joka on sisäinen puoli, jota ei välttämättä pystytä mittaamaan sillä lailla, miten tiede se haluaa, mutta se ei tarkoita, että se ei olisi totta. No sitten mikä tämä meidän sisäisen matriksin rakentamiseen liittyy tai sisäisen maailmaan, niin meillä on semmoiset aikakäsitykset kuin mennyt, nykyisyys ja tuleva. Näihin rakentuu tosi paljon se, että missä meidän tietoisuuden huomio liikkuu, että mennäänkö me miettimään meidän lapsuutta, ollaanko me vaan tässä hetkessä tai mietitäänkö, että mitä meillä on vaikka huomenna tai mikä meistä halutaan tulla isona. Niin nämä on tämmöisiä ajallisia siirtymiä, mitä me voidaan tässä meidän biologisen ihmisen sisäisissä ominaisuuksissa käyttää niin kuin siirtymiseen. Ja en tiedä, kuinka paljon muut eläimet maapallolla pystyy käyttämään tätä aikakäsitettä, että onko niillä tämmöistä vai onko se vaan enemmänkin tämmöisen ihmisen ominaisuus, koska tietyllä lailla ihminen on luomakunnan kruunu, koska ihminen on tämmöinen kulttuuriluoja, se voi luoda sanoja ja kirjaimia, se voi luoda tänne uusia asioita tavalla, mitä muut eläinkunnan eläimet ei tee. Mutta että tässä on helposti tulee myös vääristymä siitä, mikä on tästä demiurgista tuleva, että ihminen erottaa itsensä tosi vahvasti luonnosta ja sitten se kääntyy semmoiseksi luontoa tuhoavaksi tavaksi, että me ajatellaan, että se Amazonin metsä on vaan niin kuin kauppatavaraa, niin meidän hävitetään tosi paljon jotain todella syvää yhteyttä siihen meidän ympäröivään maailmaan ja meidän käsitys on vääristynyt. Sitten meillä on tämä sisäinen ja ulkoinen puoli vaikuttamassa tähän koko ajan. Puhutaan, voidaan vaikka tietokonetermeillä puhua semmoinen kuin input-output-järjestelmä, eli meillä vastaanotetaan sisään tietoa ja sitten me annetaan tietoa ulospäin. Tämä on tämmöinen sisään ulos hengittävä systeemi, minkä takia kuvataan myös hengityksellä niin kuin tosi paljon tämmöisiä syviä maailmankaikkeuden lainalaisuuksia ja semmoisia, että tämä niin kuin ihmisen elämä on semmoista sisään ja ulos tapahtuvaa hengitystä jatkuvasti monella eri niin kuin tasolla. Ja sitten meillä on tämmöinen kokemus tässä maailmassa, että miten me koetaan sisäisesti tämä meidän ympäröivä sisäinen maailma, niin karkeasti se on epämiellyttävää, neutraalia tai miellyttävää. Ja näillä ominaisuuksilla me voidaan rakentaa semmoinen tai luoda semmoinen olento kuin ihminen, joka voi lähteä käsittelemään semmoista suurta asiaa, kun että hän voi rakentaa koko todellisuuden käsityksen itsensä sisälle. Ja muuttaa ja pyöritellä sitä ja niin kuin tutkia sitä itsensä kautta. Sitten tämmöinen hauska sanaleikki meillä tälle egolle, että kuinka paljon se ego on vähän niin kuin egg, eli kananmuna. Tämä kristillisen mystiikan neitsyt-syntyminen, mikä Jeesukselle tapahtuu neitsyt Mariasta, niin voidaan ajatella, että tämä Maria, neitsyt Maria, niin on joku meidän tämmöinen syvä niin kuin, aspekti meidän sisällä, josta meidän tämä niin kuin, tietoisuus pääsee syntymään. Ja se on syntyminen, joka tapahtuu ilman siittämistä, koska tämä on sisäinen prosessi. Ja mä vähän sitä on semmoista mieltä, että niin kuin meillä ei tässä planeetalla synny ihmisiä ilman tämmöistä siittämistä, että se on niin kuin joku tämmöinen biologinen juttu, niin mä oon ajatellut, että tämä on pakko olla sitten tämmöinen esoteerinen asia, että miten se Jeesus voi olla syntynyt neitsyestä, niin siinä on pakko olla tämmöinen joku symbolinen arvo sille, ja taas me tullaan sisältä ulospäin. Ja tässä se neitsys syntyminen, niin tämä äiti Maria, niin se tässä gnostilaisessa kuvauksessa puhun siitä Sofiasta, niin tämä neitsyt syntyminen on sitä, että siinä on se monadi mukana, siinä on se isä mukana tässä henkisessä syntymisessä. Että kun meillä on tämä biologinen syntyminen, niin siinä ei ole tavallaan tätä tietoa vielä totuudesta ja itsestä, koska se meidän sielu on tullut se unohduksen verhon läpi. Niin on luonnollista, että se sielu sitten vaan identifioituu siihen ekorakenteeseen, joka lähtee kehittymään sieltä lapsuudesta sitten aikuisuuteen. Ja sen takia esoteerisissa
konteksteissa puhutaan kahdesti syntyneistä. Ensimmäinen syntymä tapahtuu fyysisesti kohdusta tähän maailmaan, eli tullaan jostain maailmasta tähän maailmaan, ja sitten tapahtuu toinen syntymä, joka tapahtuu meidän sisäisesti, siitä meidän sisäisestä käsityksestä itsestämme ja maailmasta uudenlaiseen maailmaan, joka on, ja sitä on tosi vaikea kuvailla sitä kokemusta, että minkälainen se voi olla, koska se on erilainen kuin se ihmisen opittu, totuttu kokemus. Samalla tavalla kuin voisi olla, että olisi vaikea kuvailla Matrixissa olijoille, että tämä Matrixi on harha ja et tiedä, että minkälainen maailma on Matrixin ulkopuolella, koska sillä toisella ei ole kokemusta siitä. Tai sitten tämmöinen seniläinen kuvaus on, että on kaksi kilpikonna ja sammakko. Kilpikonna on ollut meressä ja tulee rantaan ja se näkee sammakon, joka on ollut lätäkössä koko elämän. Ja sitten se kilpikonna tulee kertomaan sille merestä. Tiedätkö mikä on meri? Aivan valtavan iso alue. Aivan, siis ihan kokonainen uusi maailma. Ja sammakko, joka on viettänyt elämänsä lätäkössä, on silleen, että joo, mä varmaan ehkä ymmärrän, mitä sä tarkoitat, koska mullakin on täällä tätä vettä. Että niinku, tämä on niinku sitä, miksi on vaikeilla sanoilla yrittää kuvata jotain sellaista, koska me puhutaan kokemuksellisuudesta. Mutta että siihen me tarvitaan vertauskuvia, myyttejä, jotta me voidaan niinku kuvailla jotain semmoista, mikä on tosi vaikeaa kuvailla. Sanat on hyvin rajallisia. Plus se, että mulla ei ole mitään hajua tälläkään hetkellä, että miten mun sanat välittyy tällä hetkellä teidän jokaisen mieleen, koska te jokainen kuulette ja ymmärrätte minun sananikin omalla tavallaan. Teillä on kaikilla oma historia, oma kokemus, niin mä oon tavallaan silleen, että mä en ole ihan varma, että ymmärretäänkö mua, mutta että mun pointtina on vaan pitää tämä luento ja toivoa, että niin kuin vertauskuvat lyö mielen defenssien läpi ja alkaa avaamaan jotain tosi upeaa teissä vaikka. No, sitten toinen hyvä oli tämä Pandoran tarina, kreikkalainen myytti. Ja tosiaan niin kuin Eevasta sanotaan, että hän oli maailman ensimmäinen nainen, niin meillä on Pandorastakin kuvata, että hän on maailman ensimmäinen nainen. Tietenkin jos me haluttaisiin nyt luoda uskonnot tämän paratiisitarinalle ja sitten tälle kreikkalaiselle tarinalle, niin näähän tappelisi nyt täällä yhteiskunnassa, että kumman nainen oli ensin, koska ne ottaa sen konkreettisesti. Ja Pandoran tarinahan liittyy tosiaan se, että Pandoralla on tämmöinen ominaisuus kuin uteliaisuus, ja Zeus tietää, että Pandoralla on uteliaisuus. Ja Zeus antaa Pandoralle laatikon, jossa lukee lappu, että tätä ei saa avata. Kuulostaa semmoiselta niinku setupilta, että niinku, se miten tätä tulkitaan minun mielestäni vähän hankalasti ja väärin on se, että Zeus laittaa ikään kuin tämmöisen testin, että pysyykö Pandora jotenkin avaamatta sitä lipasta vai ei. Ja siitä ikään kuin tulisi taas tämä, että voi jättää mitä nainen meni tekemään tyyppinen narratiivi. Kun jos me ajatellaan, että tämä on tarina, joka kuvaa jotain todella neutraalia asiaa, jotain mikä on väistämätöntä, niin silloin me ajatellaankin, että Zeus tietää, että Pandoralla on tämä uteliaisuus, ominaisuus, niin se lappu on siellä sitä varten, jotta se kuuluu avata. Ja sitten sitä kuvataan siinä Pandorasta, että kun se lipas aukeaa, niin sieltä tulee kaikki kärsimys, vanhuus, sairaudet, kuolema, kaikki semmoisia, mitä pidetään todella ikävinä ja huonoina asioina. Ja tietyllä lailla samaa kuvaillaan myös silloin, kun Eeva syö sitä hedelmästä, niin maailma täytyy vaivasta ja kivusta ja kuolevaisuudesta, että voi, että meidän ikuinen elämä paratiisissa päättyi tämän takia. Mutta jos me ajatellaan, että tämä kaikki kärsimys, mitä tässä kuvaillaan, tämä vanhuus ja sairaus, niin nämä olisikin jotain sellaisia, että ne asettaa tavallaan tämmöisen ajatuksen, että loisi tämmöisen maailman kaikkeuden, jonka sisällä sielu pääsee kokemaan ihmisyyttä, tekemään luovaa. Sillä tulee tämmöinen niin kuin keho, jossa on nivelet ja se voi tehdä tosi pikkutarkkaa juttua, että se voi rakentaa isoja taloja, se voi luoda kulttuuri, se voi luoda systeemi, se voi luoda yhteisöjä. Ne on kaikki vaan luovuudesta, ideoinnista kiinni. Niin sitten tämä, että miten tämmöinen tietoisuus saa tämmöisen niin kuin muodon ja kaiken, niin meillä tulee tänne tämmöisiä, että tämä on kaikki orgaanista. Meillä on soluja, jotka vanhenee ja soluja, jotka uusiutuu. Että sielläkin on tämä niin kuin käärmeen nahan luominen ihan solujen tasollakin tapahtuva prosessi. Niin se, että tähän niin kuin kuuluu kaikki tämä ylläpito ihmisenä, että meillä on tämä meidän keho ja meidän neurologia, meidän hyvinvointi. Tämä on aktiivista ylläpidettävää asiaa. Ja jos ihminen automatisoi kaiken tavallaan omassa olemisessaan ilman, että huolehtii hyvinvoinnista, niin sitten vanhuuspäivillä
no, on tämmöinen sanonta, että niität sitä mitä kylvät. Että niin kun me koko ajan niitetään ja kylvetään tätä meidän olemusta, se on kanssa syntymä- ja kuoleman luuppia niin kuin sisäisesti tässä meidän ihan arkipäiväisessä elämässä. Niin kaikki nämä kärsimykset ja vastaavat, niin nämä on jotain, mikä on todella luonnollisia, kuuluu tähän asiaan, niin kuin ihmisyyteen niin kuin tällä tasolla. Ja buddhalaisuudessakin puhutaan siitä, että niin kuin, kärsimys on niin kuin tavallaan tämmöinen maailmankaikkeuden sellainen vakio, mutta se, että miten me opitaan sen kärsimyksen kanssa olemaan täällä, on ehkä se henkinen tie, johon niin kuin itse on enemmän niin kuin kiinnostunut. Eli tämmöinen rakenteellinen siirtymä on niin kuin tuota lankeemusta voisi kuvata niin kuin synonyyminä. Ja täällä on tämmöisiä, laitan tämmöisiä, että symbolisesti kuvattu, se voi, niin kuin, me kasvataan lapsesta aikuiseksi. Eli me tullaan, niin kuin, mä ajattelen, että se on tietyllä lailla, että jos puhutaan traumaperspektiivistä, niin ihmiset, jotka on vahvasti omissa traumamalleissaan ja toimii ja käyttäytyy sieltä käsin, niin he ovat tavallaan vielä, niin kuin, vaikka ovat aikuisia ihmisiä, ne ovat tietyllä lailla semmoisen lapsen keskeneräisyyden kanssa, koska niillä on vahvasti vielä nämä vaikuttamassa siihen hänen olemiseen, kun taas sitten aikuinen ihminen olisi semmoinen, joka alkaa niin kuin kantamaan omia tunteitaan, on käsitellyt omaa menneisyyttä ja alkaa niin kuin toimimaan aikuismaisesti, kohtaavasti, myötätuntoisesti toisia ihmisiä kohtaa sen ikään kuin tämän lapsen sijasta. Tai sitten niin kuin voi ajatella, että ihminen, joka toimii vain tämän neurologian ja niiden impulssien vaikutuksia alasena, niin hän on enemmän eläin kuin ihminen. Niin on myös tärkeää kasvaa eläimestä ihmiseksi. Että tämäkin kuvaa sellaista transformaatioa, että tulee enemmän tietoiseksi itsestämme tai nukkuvasta herääväksi. Ja Jungilla on tämmöinen individuaatioprosessi, joka niin kuin minun käsitykseni mukaan puhuu juuri tästä kyseisestä asiasta, joka on vähän tämmöinen kuin henkinen evoluutio. Ja evoluutiolla on eteenpäin menevä suunta ja evoluutio kokeilee koko ajan ja evoluutio ei tuomitse, se ei ole sillä lailla ankara, vaan se haluaa vaan kasvaa ja mennä eteenpäin. Ja ajattelenkin, että niin kuin tämä koko evoluutio on yksi tämmöinen Jumalan luomistyön niin kuin, rakenne, joka saa tämän koko meidän ihmiskunnan ja koko maailmankaikkeuden kulkemaan tiettyä suuntaa, jonka Jumala on rakentanut vaikka tietynlaisia geometriaan ja tämmöisiä niin kuin matemaattisten mallien avulla, tai meidän matematiikka pystyy tarkkailemaan sitä maailmankaikkeuden rakennetta hyvin näiden niin kuin matemaattisien niin kuin työkalujen avulla. Siinä vähän Pandoran Eevan siitä samankaltaisuudesta, eli siellä on uteliaisuus on vahvana voimana ja Eeva kuulee sen totuuden kutsun, että vaikka siellä paratiisissa on korkea auktoriteetti sanonut, että tuosta puusta ei saa syödä, niin sitten Eevalla ei kuitenkin joku kutsu, että miksi tuo omena tai se hedelmä houkuttaa ja miksi se kutsuu mennä sitä kohti. Ja se on juuri tämmöiset niin kuin laadut, mitä näissä tarinoissa kuvataan, niin me tarvitaan meidän itsemme sisälle myös, koska jos ajatellaan, että meidän sisällä on tämmöinen mielen rakenteella on jonkinlainen järjestelmä, joka rakentuu meidän identiteetin tai meidän ekon ympärille, joka haluaa puolustaa ja ylläpitää sitä niin kuin kynsiä hampain, niin me tarvitaan tämmöistä tervettä anarkismia haastamaan meidän sisäisen systeemin, meidän sisäisen auktoriteetin niin kuin se vaikutus. Ja tässä niin kuin näen, että tämä Pandora ja Eeva toimii tosi hyvinä niin kuin vahvoina niin kuin symboleina ja esimerkkeinä siihen. Ja kumpikaan ei ole tehnyt pahantahtoisesti mitään, vaan heillä on tämä sisäsyntyinen luonne. Uteliaisuus on yksi ihmisen niin kuin isoimpia juttuja ja on puhuttu, että ihminen on tämmöinen filosofinen olento, joka on utelias miettimään, että miksi hän on olemassa, miksi tämä maailma on olemassa. Ja kun tätä ihmisen vapaata tahtoa, niin sitä ei voi viedä ihmiseltä pois, mutta sitä voidaan ohjata peloilla ja kielloilla, että ihminen voidaan laittaa pimeään huoneeseen ja sanoa, että istut siellä koko loppuelämässä. Ja sitten sanotaan, että tässä on ovi, joka on auki, mutta siitä ei saa muuten mennä, koska jos mä astut tuosta ovesta ulos, niin tulee turpaan tai voi tulla kuolema, tulee joku vaara. Niin tämä ihminen saattaa jäädä sinne huoneeseen istumaan ja kokee, että okei, nyt mä oon turvassa. Ja kuinka kauan se ihminen istuu siellä pimeässä huoneessa ennen kuin sillä jossain kohtaa alkaa tulla sille, no entä jos hän kuitenkin katsoo tuon oven ulkopuolelle. Ja entä jos mä uhmaan sitä,
mikä on mulle sanottu, että näin ei saa tehdä. Niin siinä on vähän sitä samaa ajatusta ja meillä on myös Muumeessa kiva jakso, missä on kaikki kiellettyä ja täällä meillä sisäisiä lapsenosia hiekkalaatikolla, jotka on vähän niin kuin paitsiossa, koska kaikki on kielletty, mitä niin kuin ulkopuolella on, ja sitten siinä jaksossa Nuuskamuikkuinen ja Pikkumyy tuli repinään kaikki kyltit pois ja nämä pääsi vapautumaan, niin ne pääsi leikkimään ja pääsi maailmaan. Niin voi ajatella, että meidän sisälle rakentuu ihan samanlainen paikka, jossa niin kuin meidän sielu laitetaan semmoiseen tilaan, että niin kuin sillä lähdetään hirveästi kieltoja ja haasteita siihen, että sun pitää olla tällainen, tai siellä voi olla jotain arvottomuuteen, häpeään tai syyllisyyteen liittyviä kivoja linkityksiä uskomuksina, jotka se sielu uskoo todeksi ja jää istumaan tonne kylttien sisäpuolelle. Ja sitten tässä nyt tämä Nuuskamuikkunen ja Pikkumyy toimivat ulkoisina vapahtajina, jotka tulivat poistamaan nämä kyltit näiltä tyypeiltä, mutta me voidaan ajatella, että meidän sisäisesti löytyy myös nämä samat voimat, jotka auttaa meitä myös purkamaan nämä niin kuin järjestelmän rakenteet. Eli Eeva ja Pandora ei kuvaa niin kuin, naispuolista ihmistä, vaan ne kuvaa enemmän sielua ihmisessä. Sielu on tämmöinen feminiininen aspekti, me voidaan sanoa, että ego on tämmöinen maskuliininen aspekti. Ja koska kyse on niin kuin esoteriasta ja symboleista, niin meidän pitää pystyä myös pyörittämään näitä ympäri, että meidän on niin kuin hyvä myös katsella niin kuin eri kulmista. Että tämäkin on niin kuin järjestelmät, jos me jäädään vaan katsomaan feminiiniä ja maskuliinia tällä tavalla, niin että me voidaan niin kuin ehkä jäädä jotain niin kuin näkemättä. Esimerkiksi saatan kuvata vaikka niin kuin omaa mieltäni egoksi tai maskuliiniksi ja omaa kehoani niin kuin feminiiniksi. Ja sitten se on kyse on mun mielen ja mun kehon välisestä yhteydestä, että toimiiko tämä näiden liitto. Tai esimerkiksi kristillisessä mystiikassa puhutaan, että Jeesus symboloi tämmöistä aviomiestä ja jokainen sielu, joka on ihmisessä täällä maapallolla, niin kuvaa sitä yhden aviomiehen vaimoa. Ja tämäkin kuvaa semmoista, että jos se Jeesus symboloi rakkautta, jonka jokainen sielu on naimisissa rakkauden kanssa, niin silloin nämä kaikki ihmiset toimii niin kuin saman niin kuin tavallaan rakkauden piirin äärellä, koska ne toimii toisia ihmisiä kohtaan myötätuntoisesti ja rakkaudellisesti, niin kuin Jeesus niin kuin esimerkillään niin kuin on opettanut tai puhunut tai miten se on symbolisesti myös heijastanut. Eli on niin kuin hyvä pystyä pyörittelemään vähän näitä, että milloin mikäkin muuttuu niin kuin maskuliinin ja feminiinin välillä, että ne saa myös niin kuin, niitä on mielenkiintoista liikutella ja pyöritellä, koska ne voi avaa uusia kulmia itsessä. Eli väistämättömistä ilmiöistä olisi näissä tarinoissa kyse, ei siitä, että näin on menty pieleen, vaan se, että tämmöinen niin kuin on maailmankaikkeuden tai ihmisen psyykkeen rakenteen synty. Ja tämmöinen feminiini-aspekti edustaa sitä voimaa, joka rikkoo suljetun järjestelmän ja mahdollistaa sisäisen maailman avautumisen. Tämmöinen feminiininen vallankumous, puhutaan semmoisesta, niin mä näen, että se feminiinin vallankumous on ennen kaikkea ihmisen sisäinen juttu, että me niin kuin vapaudutaan siitä meidän sisäisestä niin kuin ankarasta järjestelmästä, jossa niin kuin me koetaan maailmaa tosi niin kuin arvottomana tai meillä on siellä sitä häpeää tai meillä on vahvaa syyllisyyttä asioista, niin me ollaan semmoisessa kärsimyksessä. Mutta tämä kärsimys ei ole semmoista kärsimystä, jonka tarvitsee niin kuin olla meillä koko ajan läsnä, vaan me voidaan niin kuin löytää siihen niin kuin uudenlainen tulokulma tämän feminiinin kautta. Ja sitten on sitä kärsimystä, kuten vaikka kun lapsena kasvaa pituutta lisää, niin muistan kuinka sääriluut tuntui kipeältä tai sääriin sattui. Tämä on yhdenlaista kärsimystä, mutta se on enemmän semmoista kärsimystä, joka kuuluu vaan tähän biologiaan ja ihmisyyteen. Mutta sitten se, että mikä on se meidän sisäinen kokemus, käsitys itsestämme, niin se on semmoista kärsimystä, jolle me voidaan tehdä jotain, joka on sitä, mitä mun mielestä siinä vaikka buddhalaisuudessa puhuttu. Ja molemmissa tarinoissa tosiaan tämä toiminta tai teko, minkä Pandora tai Eeva tekee, niin se tuo mukanaan lahjan. Ja Pandoran myötä maailmaan aukeaa tosiaan kärsimyksen lisäksi myös toivo. Ja sitten tämä Eevan
teko mahdollistaa tämmöisen sisäisen tietoisuuden heräämisen meidän niin kuin syväpsyykkeen rakenteissa. Toivo on asia, jota me tarvitaan meidän elämään, koska niissä hetkissä, kun tuntuu toivottomalta ja on äärimmäisen pimeä olo itsensä kanssa, tuntuu merkityksettömyydeltä, elämä on todella haastava ja vaikea, niin toivo on ainoa asia, joka auttaa meitä niin kuin jaksamaan sen yli. Ja ehkä niin kuin nähdä tavallaan näitä tunnekokemuksia tai näitä niin kuin vaikeita minän tiloja, niin nähdä ehkä myös, että tunteet voi olla sellaisia aaltoja, jotka välillä käy meillä jostain tietystä syystä, niin se, että sen vaikean tunteen äärellä voi se toivo toimia semmoisena positiivisena niin kuin voimana jaksaa mennä sen läpi.